Ja mä toivotan teidät kaikki kuuntelijat, niin kuin tuli toi. Otetaan uudestaan, jos mä unohdin siitä sanoja. Opettaja Kaarina Kari. Perhana hyvinvoinnin ja terveyden. Mä unohdin sen kokonaisvaltaisesti. Kokonaisvaltaisen terveyden ja hyvinvoinnin. Kisakallio peristä. Nyt mä unohdin. Kaarina Kari. Nyt saavumme Villamäelle. Check, check. Näiden lisäksi Villa-SSO on 4 idyllistä tarpeen mukaan. Niina, täällä huoneita lukee, niin mä katsoin paperista. Me Kisakalliossa haluamme luoda teille rennon, turvallisen. Me Kisakalliossa haluamme luoda teille villasukat kokouksille. Mitä sä? Odotas nyt, mun pitäisi miettiä. Para villakokouksesi tänään. Ei, para. Sinulle lämpöiset varpaat, ei se mennyt niin. No kun mä mietin aina niin moni, mutta... Wuhuu! 10 vai 12? Ihan hyvä fiilis. Tässä lähdetään näyttämään Villa Koivuun nyt asiakkaille. Okei. Okay. Oho, odota. Tämä villa toimii parhaiten alle... nyt se tulee niin... Tai sit mä sanon vaan, että haittaaks jos mä sanon... Odotas, mä laitan näitä taas järjestykseen, kun mulla oli oma juttu tässä. Nyt alkaakin jo vähän kurnimaan. Mähä. Piti sanoa maha. Lounaaksi. Rantamaksi. Mä sanon 2 kertaa lounas. Oho, kuka sä oot? Harrastan täällä näin. No sulla on varmaan keho hyvässä kunnossa. Ehdottomasti. Tuu mukaan. Lähetään. Ja nyt kun on sitten paikat lämpimänä, niin voit tehdä perässä. Toi taitaa vähän vaatia vielä harjoitusta. Kiitos. En nyt katsoinko mä kameraa? Kysy sun vielä. Eli mä katson koko aika. Mä katson kameraa. No niin, lähetään. Yes. Kiitos sulle. Kiitti. Mä unohdin nyt. Mä järjestän Kisakalliossa voimisteluleirin. No niin. Leirillä... Siis miten voi mennä noin? Leirillä harjoitellaan... Leirillä harjoitellaan kehon... Mä en voi käsittää, miten se menee noin vaikeesti. Mä en niinku ymmärrä, miten toi on vaikea. Leirillä kehon paino. Onks mä niinku heti näin? Joo, kerrohan Mika. Mä alkaa aina naurattaa kattoo suoraan. Mä voi olla, että mä unohdan ton kansainvälisen tilan muutaan työn myös erilaisiin. Nyt tuli ihan tenkkapoo. Tervetuloa Kisakallion kurringradalle. Tulit liian pitkä tauko. Tiedätkö, että täältä on ponnistettu Kisakallion huippu ohjaajien johdolla? Mulla ei pysynyt tasapaino, mä haluan uudestaan. Täällä onkin tuttuja. Näkyy yhtä niin kuin mä niin lyhyt. No siis sen takia, että mun päät pitää saada niinku samaa kuvaa. No niin. Sellainen koroke tuohon. Porkkari. Niin yllätyksiä ja pikku twisti niin kaikki, että ajaha. Pitääks mun sanoa mitään Petteri tässä moi tai ilmoittaudu messi. Moi. Tuli vähän toistoa. Pelejä, heittoja. Pelejä, heittoja. Mitä tahansa sä keksit. Ei, nyt me lähtiin. Joo, odotaan. Yhteistyössä Kisakallion kanssa. Mikä se oli? Nyt olemme päättämässä päiväämme ja jälkilöylyä on edellisen ryhmän... Odota, nyt mä menin ihan lukkoon. Koska näette kauniit maisemat Kisakallion...